Moikka vaan kaikki, täällä on Joona, eli Zone VD, ja nyt seuraa tärkeää asiaa, joten ooppa kuulolla. Kuten kahtena edellisenäkin vuotena, nyt mä jään kuukauden mittaiselle joululomalle, jonka aikana mä en julkaise videoita. Videoiden tekemistä mä jatkan tammikuun 16. päivä, joten merkatkaa se nyt kalenteriin, sillä silloin jatketaan vuoden 2018 parissa uusien videoiden kerran. Jos nopeaa tarkastellaan tätä vuotta, mä teen yhteensä 88 videota, joten jos verrataan edellisiin vuosiin, multa tuli huomattavasti enemmän videoita kuin muina vuosina. Ja jos tarkastellaan tilauksia sekä näyttökertoja, tai itse asiassa ei tarkasteta, sillä niillä ei ole niin suurta merkitystä. Kuten aiemmin tänä vuonna mä oon sanonut, mä en halua keskittyä enää numeroihin tai arvioida mun videoitani sen mukaan paljon on saanut näyttökertoja, kuinka paljon mulla on tilauksia kanavalla. Mä haluan täysin keskittyä siihen omaan videomatskuuni, mikä mua kiinnostaa ja innostaa tekemään vielä lisää. Tää vuosi on YouTuben osalta ollut mun suosikkini, ja se varmasti heijastuu musta ja näkyy videoissa. Mä haluan kiittää teitä kaikkia siitä, että ootte olleet tiiviisti mun mukana tämän vuoden ajan. Me on käyty muistorikkaita keskusteluita videoiden kommenteissa, striimeissä, mun Discord-kanavallani, miiteissä ympäri Suomen. Te ootte mahtavia. Mä en ois ikinä voinut edes toivoa näin hyvää ja tiivistä yhteisöä, joten kiitoksia vielä teille. Kuten jotkut jo viime vuoden lopussa toivoivat, tästä vuodesta tulee Zone VD-vuosi, ja sellainen siitä tulikin. Ja hei, me tehdään yhdessä ensi vuodesta vielä parempi vuosi, eikö niin? Joten muistakaa, tammikuun 16. päivä tulee seuraavan kerran videota, joten olkaa tarkkoina. Ja nyt lopuksi mä toivotan teille kaikille jo valmiiksi lämmintä ja hyvää joulua sekä uutta vuotta. Tsemppiä kaikille, mitä ikinä teettekään, ja me tullaan palaamaan ensi vuoden puolella. Moikka vaan kaikki!